Musa-Härmä päättynyt lukemiin 0-2 vierasjoukkueen voittoon. Otetaan ensin kotijoukkueen kapteeni Jussi Välinän kommentit. No, se alkuun lähti heti aika huonosti, ei saatu missään vaiheessa oikein niin pallollista pelikuntoa ja tosi paljon huonompaa peliä kuin viime OJK-pelissä. Tuosta ei aika paljon parannettavaa nyt seuraavaa peliä kyllä. Entä ex-musalainen Tatu Mäkelä? No aika samoin linjoilla mitä Jussi eka puolen aika oltiin hyvin tänään ja saatiin paikkoja, pidettiin pallo oikeastaan kontrolloitiin koko eka puolen aika. Tokalla puolella sitten Musa lisäsi vähän lisää höyryä ja jäätiin vähän jalkoihin. Huonolla tuulella olisi voinut käydä niinkin, että Musa olisi tullut tasoihin. Hyvä maali tuohon loppuun, se vapautti, että sen jälkeen sitten ei ollut oikein enää mitään hätää, kun saatiin se 2-0. Miltäs tuntui pelata vanhaa seuraa vastaan? Vaikka ei Wembleylle päästykään, niin Tekonurmella kuitenkin. Onhan tää pirun hienoa. Kyllä sitä on keskiviikosta asti ollut jo villat pystyssä ja miettinyt sitä, että minkälainen setti tää on. Mutta kyllä tää oli hieno peli, mutta kyllä mä silti edelleen odotan sitä Wembleyn matsia. Se on huikea juttu. Oliko ilmassa pientä erikoiskohtelua? Sait aika monta iskua. Joo, se on Sonin kanssa varsinkin, niin kentän ulkopuolella ollaan hyviä kavereita, mutta en mä tiedä, onko mä isompaa vihollista ketään nähnyt kentän sisällä. Ja kyllä siellä pari aika kovaa niittiä tuli ja vähän sentään sittenkin kuumeta ja antaa muuta. Tää on futista ja sillä se kuuluu ollakin. Millainen vastustaja tuo Tatu Mäkelä kentällä on? Kyllä se jättää aina kaikkes kentälle. Kyllä se aika kettumainen vastustaja. Ei ole mukava vastus pelata. Okei. Omassa joukkueessa hieno. Kiitos jätkät. Ei mitään, tsemppiä tuleviin koitoksiin. Kiitos.